Jotain puuttuu. Hyvä. Eli mene. Laita surke. Ette kuole. Jumalauta. Kaikki. Mä oon vammainen rumpali ja tän biisin nimi on Kielletty rakkaus. Ottakaa. Mä tykkään pienistä lapsista. Tykkään pienistä lapsista. Hyvä paikka! Nyt äkkiä levyttämään, lähetään! Tule! Levyttämään! Nyt mennään levyttämään! Voittanut rumpe! Hyvä! 10 vuotta ikinä! Ei sä katkos! Ei! Älkää! Ei! Älkää tee! Mä asvitan tähän niitä pojo! Ei! Toivotaan, että nyt ei tapahdu yhtään mitään. Häh? Mitä? Ei! Noniin. Mä oon vammainen rumpali taas ja tän nimi on uusi kesähitti. Se alkaa näin. Sieltä meni kalaa! Sieltä otti reijässä, mitä helvettiä! Aurinko paistoi! Linnut lauloi! Tuhansia päivän laului! Lapsia muistetaan! Aivan perseestä mutta kivaa! Kattu jalkaan! Linnui maa! Jää kitaraa! Levyttämään äkkiä, vielä tää levy sinne nyt! Mun jalka taas murtua! Hyvä! Jotain puuttuu. No muuten sai opin käyttää penin.